No niin, se olisi moro kaikille. Ja niin kuin varmaan näettekin jo, niin tänään pelaillaan taas Minecraftia ja tää on part 2. Elikkä mä en oo jaksanut siis editoida tätä ja nyt mä ajattelin, että en jaksanut enää pelaa Forttia enkä pelaa mitään, joten mä ajattelin, että voisin editoida tätä video, joten aloin sitten editoimaan. Ja tästä tuli paljon lyhyempi kuin viimeksi, koska mä leikkasin täältä todella paljon kaikkia kohtia pois. Ja tästä olisi tullut varmaan 3 minuutin video, jos mä olisin leikkaannut kaikki loput turhat kohdatkin pois täältä. Niin mä jätin sitten jotain turhaakin krääsää tänne. Ja ei siinä mitään, lähdetään videon pariin. Elikkä mä ajattelin, että mä teen tähän jotenkin sen hienon niinku porrashomman, mutta mä en tiedä näyttääkö tää hyvältä. Se ei ehkä näytä hyvältä. Mä pistän sängyn tänne ja nukun nopeasti tästä näin. Ja sitten mä ajattelin, että mä voisin tästä hakkaa silleen niin kuin jotenkin tälleen nää. Ja tehdä tonne taas sen ihme sänkyhommelin. Niinku tai taas sen heinäpaljutun, missä olisi sit niinku sängyt ja sit siellä mä pystyisin nukkumaan. Niinku jotenkin kohta about minkä näköinen. Eli tollain niinku tavallaan tollain ihmeellinen tavallaan niinku nurkka, missä on tollain heinäpala ja sit sinne mä ajattelin, että mä pistän niinku 2 sänkyä. Ja todennäköisesti ensi videossa, mikä tulee, eli niinku part 3, niin mä todennäköisesti siinä teen sen mainausvideon. Elikkä mainaan puuta ihan älyttömästi ja ruokaa kerään ja sit katsotaan paljon me saatiin kerättyä noin. Mä pistän ajastimesta vaikka ja kellon päällä ja sitten katsotaan, että kuinka kauan kestää, että saadaan, että vaikka nyt pari tuntia, 2 tuntia, sit siinä mä mainaan sitä puuta ja katsotaan kuinka paljon mä saan kerättyä sitä. Mä tein tähän nyt tällaiset väliaikaiset portaat, mitkä vie tonne katolle. Ja sitten tää seinä pitäisi niinku tästä täyttää tällä näin. Ja tuolla on metsä. Ja mun oli pakko lähteä siis hakemaan kesken kaiken puuta. Että mä saan tehtyä noin seinät. Ja hui kamala mikä mörkö tuolla oli. Joo, eli nyt mä sain puuta siis tästä, että mä saan tehtyä ton seinän siihen loppuun. Ja sitten todennäköisesti 4. jaksossa niin rakennellaan niillä puilla. Kattokaa, mulla oli erittäin hieno talo. Ja niin 4. jaksossa ehkä todennäköisesti rakennellaan tää mun talo sitten niinku siitä. Nyt tosta tehdään noita lautoja vähän, että saadaan seinä tehtyä. Mä kyllä tietty mietin, että mä en ehkä tästä tuli aika ruman näköinen tästä mun talosta nyt, vaikka mä itse sanonkin tän siis, ei mitään. No, mutta ruman näköinen tässä kuitenkin tuli. Mä ajattelin, että mä muutan ehkä johonkin muualle, mutta mä oon nyt tässä niinku vähän aikaa, sen ehkä johonkin 7. jaksoon asti. Ja mä en tiedä, onko toi hyvä, kun toi puu näkyy tosta tolleen. Mutta tää täytetään tästä näin laudalla kans vielä, että saadaan tähänkin lautalattia. Ja sitten toi katto täytyy täyttää, joka on myös aika iso operaatio. Tohon noin laudat tolleen. Ja sitten jo tää katto täytää tätä lauta. Okei, nyt ne laudat menee ihan väärin paikkoihin. Ui vitsi, mikä rotta sielläkin oli siellä kolosessa. Ja sitten tää seinä täytyy täyttää. Ja joo. Täytetään tästä tää seinä. Sitten taas mulla ei enää laudat loput taas, ettei mun tarvii lähteä vielä hakemaan lisää. Että se ensi video tulee sille ole hyödyllinen, että me saadaan paljon sitä lautaa. Ja mä ajattelin, että pääasiassa, niin että jos hakattaisiin sitä puuta, niin mä ajattelin, että niin kuin, pääasiassa silleen niin kuin, mä ajattelin, että niin kuin, pääasiassa hakataan sitä puuta ja sitten niin kuin, että me voitaisiin silleen vähän ruokaakin ottaa siinä samalla hakea, jos siellä metässä on. Ja mitä vitsiä, siellä on joku creeperi nyt mun talossa. Joo, tää räjähtää tää homma. Okei, nyt jes. Sain tapettua just, täältä tää nyt siis näyttää. Ja siellä on joku random tyyppi nukkumassa mun sängyssä. Ja mä otin tosta nyt siis pois ne portaat, koska niistä tuli todella ruman näköiset mun mielestä. Ja
täällä on tällainen luola, toivottavasti täällä nyt ei ole sit mitään mörköä, koska niitä on nähty ihan tarpeeksi tällä videolla. Ja tosta saatiin, joo ei siellä ole enempää, eli tässä oli todella vähän tätä hiiltä. Ja sitä me kyllä tarvittaisiin kans, että mainausvideo ehkä, riippuu vähän, en ole varma, mutta 5. jaksossa ehkä voisi olla myös se mainausvideo. Että rakennetaan vasta 6. jaksossa se talo valmiiksi. En ole ihan varma. Mutta jos et ole vielä käynyt katsomassa mun muita videoita, käy ihmeessä katsomassa. Siellä on uusin tällä hetkellä, kun sä katsot tätä videota, niin toisiksi uusin video on sellainen, missä mä avaan Stumbleguys-kortteja ja esittelen mun ostoksia, mitä mä ostin kaupasta. Että käykää ihmeessä katsomassa se. Ja pistäkää sillekin tykkäystä, jos haluatte lisää sellaisia videoita. Ja käykää katsoa myös mun shorts-videoita. Sielläkin on 1 Stumbleguys-kortti avausvideo. Ja no, tää video alkoi varmaan olla tässä. Mä sain nyt tämän verran tätä videoa. Ensi kerralla tulee todennäköisesti taas pidempi video. Tää oli aika lyhyt, noin joku 6 minuuttia. Ei ollut hirveän pitkä video. Tykätkää, tilatkaa ja nähdään ensi videossa. Kiitos kun katsoit. Se olisi moikka.